Aamulenkki aallonmurtajalla. Ehkä tän kauniimpaa lenkkimaisemaa ei Jyväskylästä löydy. Täällä on niin makea hiljasta. Tuolla menee kaukana purjevene ja sorsakin siellä. Syyskuun puoliväliä. Niin kaunista kuin ikinä. Valtavan kaunis aamusunnuntai. Ja Riki on likainen kuin ikinä, kun se täällä temmeltää. Vielä voisi tosta ylöspäin mennä, mutta eiköhän me lähdetä etsiä reittiä alas. Vähän jyrkemmät nämä aamulenkkeilypolut ehkä kuin monilla muilla, mutta jos me nyt ei tuosta lähettäisi. Mittakaavaa ei ehkä tajua, mutta ollaan me valtavalla jonkun yläkerran vekottimen tekemällä vuorella. Mahtavaa. Tuolla on meidän pikku tehdas. Se näyttää kovin pieneltä. Ja tuolla kaukana purjeveneet tulee Jyväskylästä. Näyttää, että aika tyven, että eipä paljon liiku ne. Semmoista. Kyllä tää melkein itkuun pitää purskahtaa, kun on niin kaunista. Tuolla näkyy meidän rippusilta.